Okei, morjesta vaan kaikille. Eilen arvottiin Mestareiden liigassa tämän kauden lohkot. Ja mä ajattelin, että mä sitten tänään tekisin tällaisen reaktiovideon niihin. Elikkä mä tuun käymään jokaisen lohkon yksitellen läpi. Ja mä kerron niistä niinku mun mielipiteet. Ja sitten niinku ennustan, että mitkä kaksi joukkuetta menee jatkoon. Ja mikä joukkue menee Eurooppa-liigaan. Ja mikä joukkue sitten tippuu kokonaan pihalle. Mutta joo, eiköhän aloiteta. Elikkä ensimmäisenä meillä on lohko A, jossa on Benfica, Manchester United, Basel ja CSKA Moskova. Näistä neljästä joukkueesta ihan ylivoimainen ennakkosuosikki on Manchester United. Manchester United on näyttänyt tämän alkukauden nyt todella vahvalta. Ne on kaksi peliä pelannut Valioliigassa, voittanut molemmat 4-0. Ne teki aika kovia hankintoja, osti muun muassa Lukakun ja Matićin ja Lindelöfin, jonka lisäksi myös Ibra just eilen teki jatkosopimuksen vielä tälle kaudelle Manchester Unitedin kanssa. Noin muut kolme joukkuetta tässä lohkossa on mun mielestä aika tasaisia. Siellä on siis Benfica, CSKA Moskova ja Basel. Ja näistä kolmesta mä ehkä sanoisin, että hallitseva Portugalin liigan mestari Benfica on sitten seuraavaksi kovin. Benfica on aika usein päässyt mestareiden liigassa niinku Raudi 16 tai peräti jopa puoliväliäriin, ja niillä on aika kova joukkue. Toki se on ehkä vähän heikentynyt nyt tämän kesän aikana, mutta se on edelleen kilpailukykyinen joukko, ja mä veikkaan, että Benfica tulee olemaan se joukko, joka sitten tulee Manchester Unitedin kanssa tästä etenemään jatkoon. Ja sit CSKA ja Baselin välillä, niin mun on tosi vaikea sanoa, että kumpi on parempi, mutta ehkä mun keukka vähän kallistuu CSKAa, mutta kummastakaan joukkoista mä en hirveämmin tiedä, mutta yleisesti ajatellen Venäjän liiga on vähän kovempi kuin Sveitsin liiga, joten sen takia mä ehkä itse heittäisin niinku CSKA Moskovaan kolmanneksi tässä lohkossa, joten niinku A-lohkosta mä veikkaisin, että niinku tää päättyisi siten, että Manu voittaa tämän lohkon Benfica kakkosena, CSKA, Eurooppa-liiga ja Basel ulos. Sitten mennään lohkoon B. Lohko B:ssä on siis Bayern München, PSG, Celtic ja Anderlecht. Joten joo, tässä lohkossa on siis kaksi jättiläistä ja kaksi kääpiöä. Pitäisi olla aika selvä, siis aikamoinen jättipommi olisi, jos niinku PSG ja Bayern ei tästä jatkoa menisi. Mut sitten mietitään vaan, että kumpi näistä kahdesta voittaa lohkon. Niin mä itse ehkä heittäisin ennemmin PSG:n. PSG teki todellisen megasiirran täällä, kuten kaikki varmasti tiedätte, kun osti Barcelonastaan Neymarin yli 200 miljoonalla, oliko 222 miljoonaa se lopullinen siirtosumma. Niin kuin ihan insane, ja PSG on myös vaikuttanut todella kovalta nyt ekat pari Ranskan liigaottelua, ja Neymar on ollut aivan liekeissä, joten musta tuntuu, että PSG tulee olla tällä kaudella todella kova myös mestareiden liigassa. Sen sijaan Bayern München pelasi aivan surkeen preseasonin. Toki voitti Dortmundin sitä Supercupissa, mutta muuten todella surkeen preseasonin. Nekin on tehnyt kovia hankintoja, mutta preseasonilla kukaan niistä ei vielä oikein vakuuttanut. Varsinkaan James, joka on ehkä se Bayernin isoin hankinta tältä kaudelta. Ja sitten Anderlecht ja Celtic, niin näistä mun on todella vaikea sanoa, mutta Celtic on yleensä ihan umpi surkea europeleissä, joten mä sen takia laitan Anderlechtin kolmanneksi ja Celticin neljänneksi tästä lohkosta. Sitten mennään lohkoon C. Ja lohkossa C on siis Chelsea, Atletico, Roma ja sitten joku joukkue, mistä mä en ole koskaan ennen kuullut. Ottakaa hetki. Elikkä se on siis Karabakh, ja toi on Azerbaijanin liigajoukkue. Siis en oo ikinä ennen kuullutkaan tollaista joukkueesta. En voi muuta sanoa kuin, että sillä joukkueella kävi kyllä huono tuuri, sillä niinku sillä tuli kolme kovaa joukkuetta vastaan. Chelsea, Atletico ja Roma. Ja hyvin todennäköistä on, että tää joukkue ei saa ainuttakaan pistettä edes tästä lohkosta, sillä nyt on niin kovat vastustajat vaan. Ja sitten taas näiden kolme joukkueen väliltä, niin mä voin sanoa, että ihan mitä vaan voi tapahtua. Chelsea ei viime kaudella ollut edes mestareiden liigassa, ja se ehkä oli yksi syy, miksi ne sitten myös onnistui voittamaan Valioliigan. Nyt tälle kaudelle, mä en tiedä, onko ne vahvistunut vai heikentynyt. Ne osti Moratan ja Bakayokon, mutta ne muun muassa menetti Matićin, ja Kostakin näyttää erittäin todennäköisesti lähtevän Chelseastä.
Mutta kyllä mä itse ehkä silti sanoisin, että Chelsea on tämän, näistä kaikista joukkueista kovin materiaali. Ja sen takia mä veikkaan, että Chelsea tulee olemaan se joukkue, joka tästä ykkösenä etenee jatkoa. Ja sitten Atletico ja Roma, niin tulee olla aika tasaiset joukkueet. Yleensä Atletico on todella hyvä europeleissä. Joten sen takia mä itse sanoisin, että Atletico tulee sitten se lohko kakkonen ja Rooma taas yleensä ei ole niin hyvä europeleissä, joten sen takia mä sanoisin, että ne on sitten lohkossa kolmansia. Roomahan on myös heikentynyt aika paljon, että ne menetti muun muassa Salahin ja Rudigerin ja Totti lopetti, että kyllä Rooma niinku on heikentynyt selvästi mun mielestä viime kaudesta. Sitten siirrytään lohkoon D, ja tää on sitten mulle se kaikkein mielenkiintoisin, koska mä itse kannatan Barcelonaa. Eli tässä lohkossa siis on Juventus, Barcelona, Olympiakos ja Sporting. Ja mun mielestä ehdoton tää lohko ennakkosuosikki on Juventus. Siis Barcelona, niin ne menetti Neymarin Espanjan supercupissa Real Madridin vastaan, ne näytti todella heikoilta. Iniestat ja Busquetsit ja Piqueet ei ole enää todellakaan omaa tasoa. Ja aika paljon tälle kaudelle tulee kyllä olemaan Messi varassa. Varsinkin jos Barcelona ei tule enää Paulinho lisäksi ostamaan pelaajia. Tosin nyt on erittäin vahvat huhut, että Dembele siirtyisi Barcelonaan. Ja vieläkään ei ole niinku poissuljettu, että Coutinho tulisi Barcelonaan ja sitten myös Seriä. Ja Inigo Martinezia on huuttu Barcelonaan, että jos Barcelona nämä pelaat pystyy ostamaan tämän siirtoikkunan aikana, niin sitten mä voisin ehkä vähän jopa kenties harkita, että Barcelona voisikin olla tällä lohkoa ennakkosuosikki, mutta muuten kyllä mä sanoisin, että Juventuksella on tällä hetkellä paljon ehjempi joukkue, vaikka ne menettikin Bonucci Milaniin. Kyllä niin kuin viime kauden finaalisti Juventus, joka myös osoitti Barcelonaa vastaan viime kaudella sen, että ne on kovempi joukkue, niin on tämän lohkon ennakkosuosikki ja Barça on sitten se lohkon kakkosuosikki. En mä kumminkaan usko, että Olympiakosista tai Sportingista on haastamaa kumpaakaan näistä. Ja sitten se kumpi menee näistä tästä lohkosta kolmantena jatkoon, niin vaikea sanoa, mä en hirveämmin kummastakaan tiedä, mutta mä ehkä kallistuisin Sportingiin. Sitten lohkoon E, ja lohkossa E on Spartak Moskov, Sevilla, Liverpool ja Maribor. Liverpool kävi ehkä ihan hyväkin arpaan, niin että toi on Liverpoolille täysin niin kuin mahdollinen lohko, vaikka Liverpool pääsi niin kuin mukaan edes mestareiden liigaan vasta mestareiden liigan karsintojen kautta, niin olisi voinut käydä paljon huonomminkin tuossa arvonnassa. Liverpool on nyt kyllä oikeasti hyvä mahdollisuus sitten edetä lohkossa jatkoilleen totaalisesti kämmään, mutta itse mä veikkasin, että niin kuin, tällä lohkossa niin kuin Liverpool voittaa, Sevilla kakkonen, kolmanneksi Dinamo Moskov ja sitten Maribor neljäs. Sitten mennään lohko F. Ja lohkossa F on Shakhtar Donetsk, Manchester City, Napoli ja Feyenoord. Tääkin on niinku kahden kauppa tää lohko mun mielestä aika selvästi. Et Shakhtar ja Feyenoord taistelee sitten enemmänkin siitä Eurooppa-liigapaikasta. Ja sitten Manchester City ja Napoli siitä lohkon voitosta. Mä en tiedä, mun on vaikea sanoa tästä, että Napoli oli viime kaudella todella hyvä. Ne ei ole myöskään menettänyt oikeastaan ketään niiden pelaajia. Et niillä edelleen on Calleoni, Mertens, Hamsik. Kaikki niiden avainpelaajat viime kaudelta on vielä Napolissa. Siis sillä joukkoa, niin mä uskon, että ne pystyy ihan täysin haastamaakin Manchester Cityn. Mä en tiedä, mulla on jotenkin sellainen fiilis, että Napoli vie tämän lohkon. Et Cityllä on aina jotenkin vaikeuksia tällaisia Napolin tyyppisiä joukkoja vastaan, niin yleensä Cityllä on aika paljon vaikeuksia. Esimerkiksi viime kaudella niin Monacoa vastaan, niin Manchester City tippui. Joten mä veikkaan, että Napoli voittaa tämän lohkon. City etenee jatkoon, mutta lohkosta kakkosena vastaan. Ja sitten kolmanneksi mä itse heittäisin Shakhtarin, joka on aina Euroopassa kumminkin aika hyvin pärjännyt. Feyenoord sitten jäisi tässä lohkossa neljänneksi. Sitten mennään lohkoon G. Ja lohkossa G on Monaco, Porto, Besiktas ja RB Leipzig. Ja tää lohko on erittäin tasainen mun mielestä. Että tässä ei niinku kukaan ole sellainen ylivoimainen ennakkosuosikki. Monet ehkä heittäisi viime kauden semifinaalisti Monacon tähän, mutta Monacosta on ostettu todella paljon pelaajia pois. Ja nyt on hyvin mahdollista, että myös Kylian Mbappe
saattaa lähteä vielä tämän siirtoikkunan aikana pois. Jos se lähtee, niin sit voi olla aika paha. Monaco on ollut ihan vakuuttava vielä Ligue 1 tällä kaudella, mutta siis Champerissa tollaan kova lohko, niin voi olla jopa liian kova. Siellä on kumminkin samassa lohkossa on Porto, ja viime kaudella todella hyvin Bundesliigassa pelannut Leipzig. Ja sitten on vielä sitten myös kans Besiktasikaan ikinä pidä jättää niinku ulos. No, tästä oli ehkä vaikea niinku miettiä, että mitkä menee jatkoon, mutta mä itse heitän, että Leipzig jatkaa niitten niinku tuhkimotarinaa ja niinku etenee lohkovoittajana tästä lohkosta jatkoon. Tää tulisi olemaan niinku tosi samankaltainen niinku juttu kuin Leicester. Leicesterkin oli ekaa kertaa ikinä Champerissa, eteni siitä lohkovoittajana jatkoon. Ja näin mä veikkaan nytkin käy, eli Leipzig olisi nyt sitten tämän kaudessa Leicesteri ja etenee lohkovoittajana jatkoon. Sitten Monaco ja Porto, niin tää tulee tosi tasainen, mut mä veikkaan, että Monaco tulee just ja just etenee tästä lohkosta jatkoon. Se tulee tiukka vääntö, ja Porto on sitten lohko kolmonen, ja Pesik taas jää sitten lohkossa neljänneksi, mutta nekin tulee varmasti kiusaamaan jokaista joukkoa, että sen mä veikkaan ainakin. Ja sitten vielä lohkoon H, ja lohko H on ehkä niin kuin tämän Mestareiden liigakauden se kuoleman lohko, eli tässä on Real Madrid, Dortmund, Tottenham, ja sitten tietenkin tää kaikkien pelkäämä Apoel. Mut joo, ihan selkeä ennakkosuosikki tässä on Real Madrid. Se on vähän ikävä Barcelonan kannattajana myöntää, mutta tällä hetkellä niin kuin Real Madrid on aika suvereenisti maailman paras joukkue. Mä en usko, että Dortmund ja Tottenhamkaan pystyy niin kuin hirveämmin Realiin vastaamaan. Et Real tulee etenee tästä lohkosta, veikkaisin oikeastaan aika selkeästikin jatkoa. Sitten Tottenham ja Dortmund, niin musta tuntuu, että tää tulee aika tasainen vääntö. Tottenham on yleensä Euroopassa aika huono, ja Dortmund sitten on taas Euroopassa aika hyvä. Toki saa nähdä nyt, että kun Dembele tulee todennäköisesti Barsaa, että heikentääkö sitten paljon Dortmundin joukkuetta. Mutta kyllä mä itse heittäisin Dortmundin lohko kakkosena jatkoa ja Tottenhamin Eurooppa-liigaa ja Apoelin ulos. Se on niinku mun veikkaus. Mut joo, mä nyt lähdin aika tällaisia selkeillä veikkauksista. Mä en hirveämmin yllätyksiä laittanut. Eikä tosi pieni, että Napoli voittaa Cityn lohkon ja että Leipzig voittaisi oman lohkon, mutta niinku, en mä nyt hirveämmin mitään jymypaukkuja ennustanut. Mutta joo, voitte itse laittaa teidän omat ennustukset tuonne kommentteihin. Ja laittakaa myös kommentteihin, että kenet te veikkaatte, että voittaa tällä kaudella Mestareiden liigan. Mun on oikeasti tosi vaikea kuvitella mitään muut joukkueet kuin Real Madridia. Ne on vaan tällä hetkellä niin ylivoimaisia, että toivottavasti se on joku muu kuin Real, koska ei vittu kolmatta vuotta putkeen, mut vähän kyllä siltä vaikuttaisi. Mut joo, ei muu sitten muuta. Jättäkää tykkäys, josta piditte, se on sitten seuraavaan videoon. Moi moi!